vihdoinkin minun vuoroni esittää pääosaa tässä äitienpäivänäytelmässä, jota meidän perhe on tehnyt jo 5 vuotta. Olen nimittäin tavannut erään, joka tekee nyt onnelliseksi. Kyllähän lapsetkin tekevät ennen siinä. Tämä on jotain aivan erilaista. Hyvää äitiä! Ensimmäiset vieraat. Mitä ihmettä sinulla on päälläsi? Eikä olekin kaunis. Onkohan se seurannut? Kyllä se ihan sen oma vika. Ei tuollaiselle tarvitse korttia myöntääkään. Ties mikä hihkuli sekin. Kiva, kun pääsitte. Miten matka meni? Ihan kivasti olisi mennyt, mutta kun se yksi torvi köykäsi eteen ja sitten Raili olisi koko ajan. Kiva juttu! Missä Mariko? Ei voi oikein hyvin. Tää raskaus on ollut paljon pahempi kuin ne edelliset. Mutta Merjan porukka on kyllä tulossa. Tervetuloa Mitskoon, äitienpäivää. Kiitos, kiitos. Hyvää äitienpäivää. Samoin. Kiitos kutsusta. Tää on tosiaan sievä. Eikö olekin? Mutta... Sehän puhuu ihmisten kieltä. Niin, Mamutka kävi viime vuonna suomenkielisen kurssin. Näin eläkkeellä hän on alkanut harrastaa kielten opiskelua. Mamutka on erittäin lahjakas. No älä nyt, Merja. Kermat sun kerran. Mutta suomihan on ihan älyttömän vaikeeta. Oikeastaan se on aika loogista. No miten se Mamuska teki ennen kuin jäi eläkkeelle? Kutos ukkaa vai? Toimin keskuspankin johtokunnassa. Oho. Aikamoinen tämä meidän maatuska. Urpa dirpa Mamuska. No niin, upeita kun on kuunnellakin teidän juttujanne, mutta minulla olisi teille asiaa. Minä olen menossa naimisiin. No niin, se on ajasta. Voi äiti, mitä sinä nyt? Niin, varmaan menet just. Hän on täällä tuossa tuokiossa. Sitten vähän näette. Nähdään, just. Mitäs nyt tehdään? Nyt odotetaan sulhasta. Ei ole mitään sulhasta. Mistä tiedät, että hän on ihanaa? Ihanaa unelmaa, kuvitelmia. Kuvitelmissa mitään vikaa, kunhan on onnellinen. Leena, No voi jösses. kuinka kauniilta näytät. Saan esitellä perheeni. Hauska tutustua. Oikein hauska. Oletko valmis? Olen Mihin te menette? naimisiin. Te noin, äiti. Se on kuitenkin sen kanssa Raulin kanssa sen kanssa. Ei se lauluta kuin Rauli. Ei ole mitään rahoja. Kaikki menivät puutakojun lisälaskuun. Aikamoinen äiti sinulla, Merja. No niin on. Aikamoinen äiti. Urpa dirpa mae.